Silloin kun ruvettiin suunnittelemaan tämän rakennuksen rakentamista, niin meillä oli kaksi tavoitetta. Ensinnäkin rakentaa huippuluokan kansainväliset olosuhteet telinevoimistelulle ja myöskin toteuttaa kestävän kehityksen rakentamista. Ja aika nopeasti puu valikoitui sitten rakennusmateriaaliksi sen ylivertaisten ominaisuuksien vuoksi. Ensinnäkin ilman laatu täällä hallissa on erittäin hyvää ja toiseksi myös akustiikka on paljon parempi kuin monissa muissa materiaaleissa. Me myös haluttiin sitten rakentaa tuonne katolle aurinkopaneelit, jotta CO2-päästöt olisi mahdollisimman pienet tämän hallin osalta. Eli nyt me ollaan pari päivää tätä testailtu tää halli. Tämähän on ihan huippuhalli. Täällä on kaikki telineitä, tosi montaa erilaista ja nimenomaan, että on eri merkkejäkin vielä. Kisoissa on aina vähän erilaisia telineitä. Täällä on just kaikki eri merkkejä, niin pystyy varautumaan vähän jokaiseen niinku merkkiin, mitä saattaa kisoihin tulla. Et se on just varsinkin kansainvälisiin kisoihin mentää tosi tärkeää. On tosi paljon erilaisia telineitä ja niitä niinku esimerkiksi puomeja on tosi monta. Niin sitten kun on, meillä ei ole kauhean isot ryhmät, niin sitten ehtii tehdä paljon siinä puomin treeni aikana. Mutta tosi hyvät olosuhteet kyllä treenata. Hosting a lot of camps here in Kuortane, but now with the new gym, with two floor, many beams, many bars, tumble track, tumble strip, and everything, we can plan hosting like a really big and good international camps as well. I like this new gym because there is a lot of things in this gym. I can use air track, tumble track, I can use vault, bars, beam, and everything I can use to the pit. So it's not dangerous and it's very comfortable to use. Kuortanen uusi voimistelusali on maajoukkueen tasolle hyvä sali ja sopiva sali. Eli tilava on tarpeeksi telineitä, kun on pienemmät ryhmät, jokaiselle on oma telineet. Ja toki se, mitä näissä puitteissa on upeaa, on se, että me oikeasti halutaan sitä kansainvälistä yhteistyötä. Eli tämä tulee olemaan markkinoinnin kannalta todella suuri valttikortti liitolle, että me voidaan kutsua tänne muita maita voimistelemaan. Täällä on ollut jo ulkomaalaisia vieraita, vaikka sali on erittäin uusi. Ja mitä olen kuullut jo, niin sana on oikeasti kiirinyt tuonne Eurooppaan ainakin. Eli Suomen rajojen ulkopuolella tiedetään jo tästä upeasta salista ja on todella houkuttavaa. Joten uskotaan kyllä vahvasti siihen, että jatkossa täällä leireilee myös Euroopan parhaimmisto meidän kanssa.